vittua, Ville? Ota ihan rauhassa. Mä oon seurannut sua pari vuotta ja sun menestys ei voi olla tuuria. Nyt kerrot, mistä se johtuu. Sä kestät totuutta. Oliko se Fanetin vasen takajalka? Mistä sä sen tiedät? Kyllä se maistaa. Oliko se Artekin 81C-jalka? Se ei oikeesti niin vaikeeta. Sä varmaan tiedät, mikä tää on. Mä en ois halunnut viedä tätä tähän pisteeseen. Lopeta ne se pelleihin. Pain or damage don't end the world. Sä varmaan, että sä kestät totuuden. Voin näyttää sen sulle. No oikeesti vaan nää housut. Ei se ole mitään muuta erikoisempaa. Mistä niitä saa? Näitä saa vaikka Kangasalta.